Hei, mä oon Satu Salmi pääkaupunkiseudulta. Elämä mun oman harvinaisen sidekudossairauden ja mun tyttäreni harvinaisen kromosomisairauden kanssa ovat tuoneet erittäin tutuksi sekä terveydenhuollon että arjen tuen palveluiden kenttää ja erityisesti niiden haasteita. Jo vuosikymmenien mittaiseen seikkailuumme palvelujärjestelmämme viidakossa liittyy yliopistosairaalan salat hyvinkin monialaisesti sekä potilaana että vaikuttajana. Hyvinvointialueiden päätöksentekoprosessit, Kelan kehittäjätyöryhmätyöskentely sekä eurooppalainen ja kansainvälinen järjestöyhteistyö. Palvelujärjestelmämme tiedon tarve harvinaisaiheista on lempipuheenaiheitani. Toimin Harso ry:ssä kouluttajana ja harvinaiskentällä kehittäjävaikuttajana. Aiheet ja teemat, joista mielelläni tulen puhumaan, ovat kokemustiedon merkitys hyvän hoidon, kuntoutuksen ja arjen tuen palveluiden saamiseksi, prosessien kehittäminen kohti hyvää harvinaiselämää liittyen hoitoon, kuntoutukseen ja palveluihin sekä oppilaitosyhteistyö sote-teemojen ympärillä, kuten puheenvuorot opiskelijoille tai oppilaitosten teemapäiviin osallistuminen. Voin tulla paikan päälle Uudellamaalla teidän tilaisuuksiinne tai etäyhteydellä koko Suomen kattavasti. Kiitos.